Tervehdys rakkaat lapsukaiset. Mä oon miettinyt niinku, että mä tekisin tämmösen video jo aika pitkään, että mä niinku aihealueen eksperttinä selittäisin vähän, että miltä ADHD niinku tuntuu. Tietty noita niinku kaikkia oireita ei voi selittää, niinku joku impulsiivisuus, että en mä niinku tiedä millainen mä olisin, jos mä en olisi niin impulsiivinen kuin mä oon. Se on niinku niin silleen syvä osa mua. Mutta mä voin kyllä sanoa, että aika moni ongelma mun elämässä on johtunut siitä, että mä oon niinku tehnyt asioita, enkä mä oon miettinyt ennen kuin mä teen, ja sitten on harmittanut myöhemmin. Et mä oikeastaan keskityn tohon niinku ADHDn keskeisimpään oireeseen, mikä on se niinku keskittymisen vaikeus. Kun siitä niinku kuulee aika paljon, että joo, toi ADHD, se on vaan tekosyy oikeesti, että kun sitä kuulee aika paljon, että joo, toi ADHD vaan on tommonen paskavammainen tekosyy, että sun ei tarvitse tehdä yhtään mitään, mitä sä et halua tehdä. Kyllä mä silleen niin kuin ymmärrän, että joo, toi kuulostaa tosi hyvältä tekosyyltä, että joo, sori, mulla on ADHD, niin en mä voi laskea tota matikkaa ja en mä voi tehdä tota juttua, mitä sä haluat, että mä tekisin. Mulla siis on tosiaan diagnosoitu ADHD, kun mä olin 6 vuotta vanha, että niin kuin ihan ennen kuin mä menin edes ekalle luokalle, niin tosiaan mä kävin semmosen naisen luona tuolla Tampereella, missä mut sitten pistettiin virkkaamaan. Mut pistettiin rakentaa nipsulle talo semmosista pienistä tiilistä. Ja sit mut pistettiin semmoses liikuntasalissa niinku kiipeilemään jotain niinku köysiä pitkin. Ja siitä jotenkin sitten pystyttiin päättelemään mukaan, että onks mulla ADHD vai ei. Mä en tiedä, miten se toimii. Okei, siihen kyllä varmaan vaikuttaa myös se, että on kysynyt Eskarista, että millainen mä olin siellä ja silleen kysellyt vanhemmilta jne, että sitä nyt ei ole ihan täysin tosta päätelty, mutta anyways. Eli käytännössä se keskittymisvaikeus tuntuu siltä, että jos mut pistetään vaikka niinku lukemaan kirjaa, mitä mä en sinänsä niinku haluaisi lukea, niin mä pystyn lukemaan ne sanat siitä sivulta, ja mä kuulen ne mun päässä. Niinku ne sanat tulee sinne mun päähän, tietteekö sitä, kun te luette jotain, niin ne sanat kuuluu niinku te puhuisitte itsellänne teidän päässä, tai en mä tiedä, miltä teidän ajatusprosessi kuulostaa, mutta mun ajatusprosessi kuulostaa siltä, että mä puhuisin mun omassa päässä. Mutta sitten ne sanat ei niin kuin ikinä tallennu mun muistiin. Eli vaikka mä luen sitä kirjaa, mä luen sitä niin kuin uudestaan ja uudestaan, mä luen ne sanat siitä niin kuin sivulta, ja mä kuulen ne mun päässä, niin kuin mä osaan lukea, mä pystyn lukemaan ne sanat. Niin mä en vaan pysty ollenkaan muistamaan, että mitä siinä luki. Ne ei niin kuin missään vaiheessa tallennu mun päähän, ne vaan menee sisään ja ne tulee heti ulos. Ja se on oikeasti tosi turhauttavaa, niin kuin, koska kyllä mä niin kuin osaan lukea, mutta mä en vaan niin kuin pysty, mä en vaan tajua, mitä siinä kirjassa lukee. Ja se oikeasti niin kuin, se on siihen pisteeseen, että se oikeasti pistää mut tosi niin kuin vihaseksi. Että niin kuin, miksi ihmeessä mä en vaan niin kuin pysty muistamaan, mitä tässä lukee, että on niin yksinkertainen täski oikeasti, äijä. Että se niin kuin turhautumisen ja vihan tunne on aika lailla niin kuin verrattavissa siihen, että joku löis sua päähän, tai sä lyöt sun pääs niinku johonkin, et mä en tiedä kuinka montaa teistä on lyöty päähän, mutta se kyllä niinku pistää vituttaan ihan eri tavalla oikeesti. Sit toi kans esiintyy niinku semmosena, että jos mä ei silleen hirveesti kiinnosta mitä joku sanoo, tai mä oon väsynyt, tai mä ajattelen mun päässä jotain muuta, tai mä katson jotain muuta, niin mä en välttämättä niinku kuule ollenkaan mitä ne on sanonut. Et se samalla tavalla mä kuulen ne sanat kyllä, mä kuulen kun se puhuu, mä niinku tajuan, että se puhuu mulle, mutta mä en pysty muistamaan niitä sanoja. Ja se on niinku paha, koska yleensä mä tajuan vasta sit vähän myöhemmin, että mä en oo niinku tajunnut ollenkaan, että mitä se on sanonut. Ja sitten totta kai niinku kuuluu, niin mä vaan esitän, että joo joo, kyllä mä niinku kuulin, joo kyllä, juu, ehdottomasti asia just näin. Niin sä et tuu koskaan tietään, että kuulinko mä oikeesti mitä sä sanoit vai en. Et tuu ikinä tajuun, että ymmärsinkö mä, mitä sulla oli asiaa. Mä oon sit silleen vähän vanhemmalla iällä, ei nyt ihan peruskoulussa, mutta niin joskus yläasteella tai amiksessa, opin semmosen, että jos mulla on jotain taustamelua, niin mä pystyn niinku keskittymään paljon paremmin. Et mä pystyn kiertämään sitä, että mä en pysty keskittymään johonkin niinku tylsään asiaan sillä, että mulla on vaikka joku video tossa toisella näytöllä. Siis mä teen tässä sitä tylsää juttua. Sit kun mä en pysty enää keskittyyn siihen tylsään juttuun, niin sit mä katon tossa toisella näytöllä sitä mielenkiintoista videota vähän aikaa. Niin sit se huijaa mun aivot taas rupeen keskittyyn, ja sit mä pystyn taas hetken aikaa jatkamaan sitä tylsää taskia. Mut sitä keskittymistä ei voi pakottaa kauheen pitkään. Et niinku jossain vaiheessa mä en sit vaan, se ei enää toimi. En pysty enää niinku, en pysty käyttämään tota tuntikausia putkeen. Ja tää on esimerkiksi aiheuttanut mulle niinku paljon ongelmia, et esimerkiksi ammattikoulussa, kun mä olin datanomilla, meillä oli siinä niinku
tietokoneessa kaksi näyttöä, niin mulla oli sitten joku video siellä toisella näytöllä, ja se opettaja ei millään uskonut, että mä pystyn keskittymään paremmin niihin tehtäviin, jos mulla on se video siellä toisella näytöllä. Että se niin kuin kuvittelee, että mä vaan katon siinä videoita. Vaikka mä sain ne tehtävät silti tehtyä, niin se oli, et saa katsoa tuota YouTube-videoa, vaan sun on pakko tehdä niitä tehtäviä, vaikka saat ne tehtävät tehtyä myös, kun katsot sitä videoa. Se ei ole mahdollista, ei ole sallittua. Ja toi on niin kuin spesifisti niin kuin ongelma semmosessa lyhyen ajan muistissa. Et kyllä mä muistan, mitä mä tein eilen, tai ketä mä oon tavannut mun elämässä, tai tiedätkö ylipäätänsä tommosia niin kuin asioita, mitä mulle on tapahtunut aikaisemmin mun elämässä. Et se on spesifisti semmonen niin kuin lyhyen ajan työmuisti. Et totta kai mä pystyn vähän aikaa ite niin kun pakottaan itteni keskittymään johonkin, mitä mä en niin kun haluaisi tehdä. Mutta sitten kun se juttu, mitä mä en halua tehdä, jatkuu liian pitkään, niin mä en vaan enää pysty ymmärtämään sitä taskia. Mä en pysty enää ymmärtämään, mitä siinä sivulla lukee. Et esimerkiksi kun mä teen jotain matikan tehtäviä koulussa, niin kun mä en pysty enää ymmärtämään sitä niin kun laskutoimitusta. Et vaikka mä osaisin laskea sen, niin ne numerot ei tallennu mun päähän enää. Mä en pysty ymmärtämään niitä numeroita siinä sivulla, koska mä en pysty muistamaan niitä. Vaikka niin kun, kyllä mä pystyisin ihan helposti laskemaan sen tehtävän ja pystyn ihan hyvin vaikka esim. Kirjoittaa ne ylös ne numerot johonkin laskimeen ja sillä tavalla laskeen sen. Mutta mä en vaan pysty muistamaan niitä. Ne ei vaan tallennu mun päähän, kun mä lasken jotain liian pitkään. Et toi, miten toi ADHD esiintyy tommosena niin kun lyhyen ajan muistin puutoksena, niin mä kuvailisin sitä vähän niin kuin tiedättekö tietokoneena, missä on liian vähän välimuistia ja sit osa siitä muistista on vähän rikki, että sieltä katoo asioita välistä. Eli tiedättekö sä, kun te ootte tietokoneella ja te avaatte vaikka jonkun nettisivun selaimessa, niin se ei tallenna sitä nettisivua teidän kovalevylle, vaan siellä on semmoinen pieni määrä semmoista tosi nopeata muistia, mihin se niinku menee väliaikaisesti. Ja niinku mulla ei vaan oo sitä muistia tarpeeksi. Et esimerkiksi jos mä rupean laskeen jotain isoja numeroita yhteen, niinku vaikka 1086 plus 67, niin siinä vaiheessa, kun mä oon laskenut, okei, 8 plus 6, niin mä en enää muista niitä numeroita, mitkä mun alun perin piti laskea yhteen. Et mä pystyn muistamaan vaan tyyliin joku 4 numeroa kerrallaan. Mut niin kun onneksi mä olen syntynyt niin kun puhelinten aikakaudelle, niin mä pystyn käyttämään sitä mun puhelimen muistioa semmosena niin kun välimuistina, tai ihan niin kun vaikka kirjoittaa johonkin paperille, niin sekin toimii. Kun kyllä mä nyt osaan laskea tommoset yksinkertaiset laskutoimitukset, jos mä kirjoitan ne ylös paperille, mut mä en vaan pysty muistamaan niitä niin kun numeroita tarpeeksi pitkään. Et niin kun oikeesti mun muistiin mahtuu vaan joku about 4 numeroa kerrallaan. Tietysti siinä on tommosia erilaisia sääntöjä, että esim. Jos se numero on vaikka 888, niin mun aivot lyhentää, että se on 3 kasia, niin se on sit tosi helppo muistaa. Se on käytännössä vaan yksi numero silloin mun muistissa, jos se sama numero toistuu useampaan kertaan. Tai sitten vaikka joku numero 1000. Se on yksi numero, eikä se ole 1000. Ja sit niin kun, jos mä oon tosi väsynyt, niin se vaikeuttaa tota niin kun keskittymisongelmaa ihan helvetisti. Et silloin mä en pysty oikeastaan keskittyä yhtään mihinkään, ees niin kun asioihin, mitä mä haluaisin tehdä tai mistä mä niin kun nautin. Ja se oikeesti aiheutti aika paljon ongelmia koulussa, koska niin kun mä olin aina väsynyt koulussa niin kun yksinkertaisesti joka päivä, kun koulu alkaa niin aikaisin. Et niin kun toisena oireena on just tommonen sisäisen kellon puu. Että mä en niinku pysty saamaan itselleni semmoista unirytmiä, niinku vaikka mä oon kuinka yrittänyt. Mä en pysty nukahtamaan joka päivä samaan aikaan, vaan se unirytmi koko ajan niinku siirtyy pikkuhiljaa. Että mä oon niinku oikeesti yrittänyt ihan kaikkea, mä oon niinku hankin liikuntaa, sitten mä oon pistänyt näytöt kiinni pari tuntia ennen nukkumaan menoa ja lopettanut kahvin juomisen ja rauhoittunut ennen nukkumaan menoa ja mitä noita nyt oikeesti onkin, mutta niinku mä vaan makaan siinä sängyssä, kunnes mua oikeesti väsyttää. Mä en vaan pysty nukahtaan ja mä muistan, mä oon oikeesti lapsena maannut sängyssä ja yrittänyt nukkua niin helvetin pitkään, se on ihan vitun tylsää oikeesti. Ihan vitun tylsää. Et mä sitten, niin kun, ei oo semmoista unirytmiä, että alkaisi johonkin tiettyyn kellonaikaan väsyttään, vaan mä nukahdan sitten, kun mun keho on oikeesti väsynyt, sitten kun se ei vaan jaksa enää. Ja se saattaa olla 10 tuntia sen jälkeen, kun mä herään. Tai se saattaa olla 48 tuntia sen jälkeen, kun mä herään. Et se ei oo niinku mitenkään epätavallista, että mä oon 2 päivää putkeen hereillä. Varsinkin, jos niinku on pakko mennä töihin tai kouluun, niin sitten mä yritän nukkua koko yön,
Sitten on se aika mennä kouluun, silloin rupeaa väsyttämään. Mä käyn siellä koulussa, ja sit kun mä oon päässyt sieltä koulusta, niin sitten ei enää väsytä. Koska sitten mun kuuluisi olla, tiettäkö, hereillä sen, se kouluaika kautta työaika, se on milloin mun olisi kuulunut niin kuin nukkua mun aivojen mielestä. Ja sit se, kun se on ohi, niin ei mua enää väsytä. Sit mä oon taas hereillä ihan helvetin pitkään, ja en pysty niin kuin nukkua, vaikka mä yrittäisin. Ja te voitte niin kuin kuvitella, että on aika vaikea elää yhteiskunnassa, mikä perustuu niin paljon kellon aikoihin ja siihen, että pitää mennä johonkin paikkaan tiettyyn aikaan joka päivä. Kun niin kuin mun keho ei vaan suostu nukahtamaan joka päivä samaan aikaan, vaan mun unirytmi silleen kiertää kellon ympäri, että mä menen nukkuun joka päivä vähän myöhemmin kuin mitä mä niin kuin edellisenä päivänä menin nukkumaan. Että vaikka mä oikeasti menisin sinne sänkyyn samaan aikaan, niin en mä nukahda ennen kuin sit pari tuntia myöhemmin kuin edellisenä päivänä. Tai ihan helvetisti myöhemmin kuin edellisenä päivänä. Tai välillä aikaisemmin kuin edellisenä päivänä. Et se unirytmi vaan kiertää vuorokauden ympäri koko ajan. Joka päivä mä herään ja menen nukkumaan eri aikaa. Siihen taas mun on vähän vaikea ottaa kantaa, että diagnosoidaanko ADHD:tä liikaa, koska en ole mikään niin kuin lääkäri. Mutta onhan se silleen vähän absurdia, että joo, toi sun 8-vuotias poika, se ei oikein jaksa keskittyä koulussa 6 tuntia putkeen, se ei jaksa istua paikallaan ja laskea matikkaa, vaan se haluaisi mennä ulos leikkimään, että annetaan sille aamulla piriä, ja sitten illalla annetaan sille hitoita, että se pystyy nukahtamaan, että en mä tiedä, onko toi oikeasti ratkaisu siihen ongelmaan, että jos niin kuin sulla on ADHD, niin mä ainakin itse koittasin välttää niitä lääkkeitä niin kuin jos on mitenkään mahdollista, että se ei voi olla hyväksi sulle, että sä vedät puhdasta lääkepiriä joka päivä. Niin kun, tietysti, joo, se auttaa sua keskittymään. Totta kai se auttaa, se toimii ihan jokaisella ihmisellä siihen niin kun keskittymisen boostaamiseen. Että totta kai se toimii, en mä sitä niin kun kiellä. Mut mä en tiedä, onko se loppujen lopuksi sitten ratkaisu muuta kuin semmosissa aika vakavissa keisseissä, kun niin kun pidemmän päälle se ei enää auta, sit joutuu nostamaan sitä annosta, ja kyllä se niin kuin ihan varmasti vaikuttaa suhun jotenkin, jos sä vedät piriä joka päivä. Niin kuin aivan varmasti. Ja just se, että joo, sulle tulee siihen koko ajan toleranssi, ja sitten joudutaan koko ajan nostamaan sitä annosta pikkuhiljaa. Et niin kuin, vaikka mullakin oli testattu vaikka ja mitä ADHD-lääkkeitä, niin ainoastaan se puhdas lääkepiri oli semmonen, mikä oikeesti auttoi. Ne kaikki muut oli ihan vitu humpuukkia. Ne vaan niinku oikeesti ainoat oireet, että yhdestä mä lihoin ja sitten yhdestä ei pystynyt enää nukkumaan ja yhdestä mä rupesin niinku itkeen koko ajan ja kaikkea tommoista, että niissä ei ollut niinku mitään konkreettista hyötyä. Et se oli ainoa, mikä niistä oikeesti auttoi keskittymään. Mutta se tosiaan pahensi mun niinku uniongelmia. Ja sitten mulla nousi verenpaine tosi paljon, niin se jouduttiin lopettamaan. Et mä oon oikeasti aika onnellinen, että mun vanhemmat ei niin kuin pakottanut tommosta, että joo, käytäpäs nyt näitä lääkkeitä, nämä lääkkeet ratkaisee sun kaikki ongelmat. Että mä oon oikeasti ollut niin kuin yläasteelta asti ilman niitä lääkkeitä, ja mä oon silleen vaan oppinut elämään itseni kanssa. Et esimerkiksi oikeanlainen ruokavalio pystyy auttamaan tohon oikeasti tosi paljon, ja siihen on kaikkia muitakin tommosia kikkuja, että liikunta saattaa auttaa, se on aika yksilöllistä, mutta kannattaa oikeasti testaa niitä kanssa. Ja sitten nois lääkkeiden saamisen kanssa on semmonen ikävä puoli, että jos sulla on jotain rikollista taustaa, niin sä et välttämättä saa niitä, vaikka sulla saattaa olla tosi paha ADHD, ja sä oikeesti hyötyisit niitä, niin kuin sä oikeesti tarvitsisit niitä. Et mulla on esimerkiksi yksi kaveri, millä on tosi paha ADHD, joka varmasti hyötyisi niistä lääkkeistä, mutta se ei voi enää saada niitä, koska se jäi amiksessa kiinni siitä, että se myi yhden nuuskakiekon siellä käytävässä, koska se vaan sit myis ne lääkkeet. Ja muutenkin niin kuin jos sulla on mitään huumetaustaa tai mitään tommosta, niin niitä lääkkeitä voi olla tosi vaikea saada, niin kuin just niitä pirilääkkeitä, mitkä oikeesti auttaa. Mikä on aika törkeetä, koska ADHD myös niin kuin altistaa päihdeongelmille. Ja se niin kuin oikea lääkitys saattaa auttaa niihinkin ihan helvetisti. Että mä tiedän tosi monta ihmistä, joilla on ADHD, jotka ei vaan saa lääkkeitä enää, koska niillä on just tommosta päihdetaustaa. Ja sitten ne itse lääkitsee itseensä katupirillä tai kannabiksella
perusteella tai jollain muulla tommosella. Mut se on kyllä aika ihmeellistä, miten monella ihmisellä niinku diagnosoidaan ADHD nykyään. Et mä ehkä nojaisin niinku siihen teoriaan, että ADHD on niinku vaan erityyppiset aivot. Et ne, niinku ei ne luonnossa ei se ADHD ole haitannut ollenkaan, kun sä oot kuitenkin pystynyt keskittyyn niinku semmosiin oleellisiin asioihin ihan hyvin. Et sä oot pystynyt jahtaa niitä jotain vitun villisikoja vai mitä ihmettä ihmiset on siellä niinku keräillykkää. Silloin niinku koko maailma katoaa ympäriltä, kun sä oikeasti keskityt johonkin, mitä sä haluat tehdä. Ja ei silloin ole haitannut se, että sä valvot pitkään, koska niin kun, ei sun ole tarvinnut herää johonkin tiettyyn kellonaikaan ja mennä leikkimään niin kun, ihmislaskinta mihinkään. Mut joo, en mä tiedä saaks tästä niin kun, kukaan yhtään mitään irti, mutta tää on mun defensi vaan niille ihmisille, jotka sanoo, joo, ei toi sun ADHD ole niin kun, oikea juttu, ei sitä oikeesti olemassa, se johtuu vain TikTokista ja hanavedestä, ja sä oot oikeesti vaan ihan jäätävän laiska, keskityisit vaan, äijä. Mut toisaalta, jos mä saisin syntyä uudelleen, niin en mä ottais mun ADHDta pois, että se on kuitenkin aika oleellinen osa sitä, kuka mä oon, ja siitä on oikeasti ollut paljon hyötyykin, että mä esimerkiksi jaksan istua editoimassa näitä videoita helposti 8 tuntia putkeen, ja niin kun, sillä ei ole mitään väliä, mitä mun ympärillä tapahtuu, koko maailma niin kun vaan katoo siitä mun ympäriltä, ja niin kun mikään ei häiritse mua, mä vaan istun tässä editoimassa, ja kaikki muu katoo, en edes tiedä paljonko kello on, tai niin kun, ei ole mitään ajantajua, se vaan kaikki katoo. Mut joo, ei mulla oikeastaan mitään muuta. Tilatkaa, jos tila tututtaa, ja koitetaan saada 100K, ja tykätkää, jos tykätytyttää.